paha. Varovasti vaan ijaa eteenpäin, niin se menee kato itse. Niin. Joo, onko valmis? Joo. Noniin. Mä luulen, että kohta on hieno video siitä. Hei, oota. Kannattaa etupuolella. Pojat vähän aikaa yrittämään. Ne osaa ajatella oikein. No minä jo mietin, että miten se jos eteenpäin kuin takapuolella. Mutta en minäkään voi ajatella vietu niin pitkälle, että olisin sanonut. On sanottanut. Tulee tulemaan sitä tilaa. Ei, kyllä se toisinpäin meni. Totta kai. Ei kun ukot pois. Mitä sä nyt otti? Niin se mietti kumpaa. Onneksi ollaan sen. Kyllä tämä olisi illalla. Niin, tämä on illalla tehty. Olisi ollut kyllä semmoiset. Kuulostaako hyvä? Nyt on kyllä perkele semmonen kaarimankeli tässä. Mä olin vähän lohkea. No, voi hitsi. Sanoisin. Kuuluu on mitään tinkuta. Hommaan. Jos ei tarvii sitä niinku, kun sen kantin vaan sais kato. On vähän liian paksu tähän. Ihan hyvä. Joo. Vieläkin. Ei se paljon kääntää. Joo. Joo, voisi laskea ylös.